Hei, tässä on Dimcosin etusivusto. Publish Now-kohdasta voit klikata itsellesi suoraan kauppapaikkaympäristön. Rekisteröidy tai kirjaudu sisään järjestelmään, mikäli olet jo rekisteröitynyt. Tämä ympäristö on englanninkielinen ja tähän laitetaan tarvittavat tiedot. Eli kauppapaikan tiedot esimerkiksi voivat olla ihan suoraan sen kauppapaikan omia nimiä tai sitten henkilönimet. Tässä yhteydessä myös laitetaan tarvittava sähköpostiosoite, minne halutaan tarvittavat tiedot toimitettavaksi. Tämä toimii samalla myöskin niin tällaisena käyttäjätunnusympäristönä. Salasanat vaativat minimissään 6 tunnusta. Tämän lisäksi pitää kirjoittaa organisaation nimi. Mikäli haluat oman kauppapaikan, pitää kirjoittaa kauppapaikalle oma erillinen nimi. Tämä toimii myöskin kauppapaikan osoitteena. Kauppapaikka voi olla useampi kielinen. Tällä hetkellä tuetaan englantia, suomea ja venäjää. Logon laittaminen on tärkeää, koska muuten kauppapaikka ei avaudu. Eli nämä tiedot ovat kaikki välttämättömiä, jotta kauppapaikka saadaan toimimaan. Kauppapaikan logo on mielellään JPG-tiedosto. Kauppapaikan väritystä voidaan muuttaa haluttaessa, joten vaikka eri teemojen tai tapahtumien tai muiden mukaan tätä voidaan muuttaa, jolloin palvelu on halutun värinen. Tämän jälkeen löytyy palvelun hinnasto, jossa nähdään listat, miten paljon mikäkin latausmäärä ja ylläpitomäärät maksavat. Täällä näkyy myöskin samalla se, miten tämä palvelu tukee. Täällä on myöskin käyttäjäehdot, jotka sitten pitää hyväksyä. Ja tämän jälkeen rekisteröidytään, jolloin kauppapaikka käynnistyy. Mikäli sähköposti ei ole toimiva, sivu ilmoittaa, että sähköposti ei ole toimiva, mutta kauppapaikka kuitenkin käypä. Nyt kauppapaikka on rekisteröity, jonka jälkeen voidaan lähteä julkaisemaan titteliä. Yläpalkista löytyy koko hallinnointikenttä, jossa näkyy myöskin sitten kaikki statistiikat. Nämä esitellään myöhemmin. Nyt ladataan täältä PDF-tiedosto, joka automaattisesti konvertoituu HTML5-pohjaiseksi e-kirjaksi. Kirja voi olla interaktiivinen, mikäli ennen PDF:n toteuttamista siihen on tuotu videota, hyperlinkkejä tai muuta vastaavaa aineistoa. Kategoriat löytyy kokonaisvaltaisesti. Täällä on Library of Congressin tausta ja Nielsenin datakanta, joka tulee kaunokirjallisuuden puolelle. Eli tietokirjallisuuden puolella on Library of Congress ja sitten
kaunokirjallisuuden puolelta löytyy Nielsen. Mikäli sinulla ei ole ISBN-tunnusta, voit käyttää numerosarjaa 1234. Kirjan hinta voi olla myös 0, mutta hinta on pakko laittaa. Mikäli kansikuvaa ei olla tuotettu tähän palveluun, järjestelmä konvertoi ensimmäisen sivun kirjasta kirjan kanneksi. Tiedosto pitää olla JPG-formaatissa ja maksimissaan 1 megabitin kokoinen. Kirjailijoita voi olla useita, plus nappuloista saadaan lisää tekijöitä ja tekijään liittyviä informaatioita. Kirjaa ei tarvitse välittömästi konvertoida tai pistää kauppaan, vaan se voidaan päättää myöhemmin julkaistavaksi. Mikäli kirja halutaan julkaista ainoastaan omassa kirjakaupassa, se voidaan toteuttaa. Tämä voidaan myöhemmin muuttaa. Tämän jälkeen kirjan lataus alkaa, se prosessi, ja se on noin puolen tunnin päästä kirjakaupassa. Kirjakauppaan voidaan toteuttaa omia promootioita kohdasta Manage Promotions, jolloin sinne saadaan toteutettua omia bannereita. Mikäli bannerit ovat liian suuria, kyseinen järjestelmä herjaa tästä. Eli 2 megabitin kokoinen banneri on maksimissaan. Bannerin kuvan voi vaihtaa klikkaamalla uudestaan kuvan valintaa, jolloin saadaan toteutettua uusi kuva. Kuvia voidaan nuolen kautta käydä katsomassa ja hallinnoida. Kirjaa voi hallinnoida, se voidaan nostaa suosikiksi tai poistaa kokonaisuudessaan. Statistiikka löytyy kohdasta View Stats, josta löytyy kaikki tarvittava informaatio kirjan myynnistä. Klikkaamalla Go to Store pääset kirjakauppaan.